Niin, ollaan saavuttu Lappiin. Eilen illalla ollaan oltu yötä tässä Harrinivan, mikä lomakeskus tää nyt onkaan tässä Muoniossa. Oikein hyvä paikka ja hyvällä etäisyydellä tänään välietappi. Ei tarvitse ihan tuonne Käsivarteen asti ajaa, koska meillä on tänään sitten ajetaan toi viimeiset 200 kilometriä tonne Kilpisjärvelle Käsivarteen ja sieltä sitten lähdetään suoraan maastoon. Oliko eilen 11 tuntia ajoa? Suurin piirtein joo. Joo. Eli 3 valtakunnan reitti olisi tarkoitus mennä ja sieltä erityisesti odotan ainakin minä, että päästäisiin huiputtamaan Parras. Mieluiten hyvässä säässä, että näkyisi sieltä huipulta. Joo, itekin odotan sitä Parraksen huiputtamista ja ylipäätään hienoja maisemia. Ja jos vielä kunto riittää, niin voidaan yrittää vielä Ruotsin puolelta sitten tuo Pältsäkin huiputtaa sinne sitten vähän myöhemmin. Nähtäväksi jää. Kilometrimäärää ei ole tarkalleen ottaen tiedossa, paljon tuossa tulee matkaa, mutta se selviää sitten siinä matkan varrella. On varauduttu olemaan 5-6 päivää maastossa. Kyllä. Sitten lähdetään katselemaan. No niin, tästä tää reitti alkaa. Mallan luonnonpuistosta lähdetään menemään kohti 3 valtakunnan rajapyykkiä. Tällaisella tää alkaa tää homma. Rajapyykillä se 11. Joo. Ensimmäinen silta. Oli yllättävän raju tää alkunousu tässä ja vielä jatkuu. Heti vähän maitohapoille menee. Muutama ötökkäkin. Joo. Täällä on ihan hienot maisemat. Täällä on jo lunta. Heti alkumetreillä. Täällä tuli vastaan tämmönen saksalaisten rakentama, joka sitten 2017 kunnostettu tämmönen korsu sitä sota-ajoilta. Mitäs tämmönen? Täällä on siloteltu rakka, eli polku tehty siihen. Tästä tulee mieleen haltereissu. Ja tää maisema oli kyllä aika vau. Tämä on kitsiputous. Ilmeisesti Suomen korkein tällainen kokonaisputoukseltaan, niin tässä on useita eri tasoja. Vielä jatkuu tästä alaspäin. Tuolla jo näkyisi Parras ilmeisesti. Siellä on hirveästi jotenkin lunta ja jäätä, että saa nähdä mitä merkkää. Tää oli oikeastaan se reitti, mikä aikaan sai sen, että vaelluskärpänen puraisi. Kävin silloin yksin 2020 lokakuussa yksin täällä kävelemässä ja silloin oli koronavuosi eikä mitään muutakaan oikein voi tehdä, niin keksin sitten lähteä tänne itekseni ja sen jälkeen ei mikään ole enää entisellään. Se
Se oli jotenkin ihan käsittämätöntä, että voi kävellä 11 kilometriä täällä keskellä ei mitään, eikä näe ketään muita ihmisiä. Se on jotenkin tosi ihmeellinen kokemus. Tänään on vähän enemmän tullut ihmisiä vastaan kuin selkeästi sellainen sesonkin-aika. Koitetaan mennä kengät jalassa tuossa vähän tuollaista vetistä, mutta eiköhän ne hoidetista. Mieto veden ylitys tässä. Just semmonen, että näillä vaelluskengillä vielä pystyy jostain siitä. Aikamoinen mulaus, mut ei tunnu vielä märältä. Tultiin raja-aidalle ja tätä pitkin näköjään jatkuu sitten ilmeisesti ihan sinne rajapyykille asti. Kuohkimajärvelle meinataan mennä yöksi, mutta eka käydään nyt katsoa toi 3 valtakunnan rajapyykkiä. Jätetään rinkot tähän odottamaan risteyskohtaan. Käydään kohta valtion vierailulla. Aika havokas matka oli kyllä tää 11 kilometriä. Joo, mutta kaunis. Kaunista on. Että mitkä maisemat. Ja siellä taas on se varras. Voi. No niin, nyt lähdetään kiertämään. Nyt ollaan Suomessa. Ei sanota, mistä me nyt ollaan. Nyt me ollaan Norjassa. Ja sitten Ruotsissa 3 tuntia. Nyt ollaan Ruotsissa. Yes. Näin. Tää on nopein matkailu eri maissa, mitä olen ikinä tehnyt. Kuinkahan tekee? Tuosta. Jee. Saatiin teltta pystyyn kauniille maisemille. Kello on 7:10 ja me ollaan jo syöty aamupala ja pakattu leiri ja nyt ollaan tässä täyttämässä vesivarantoja ja lähdetään matkaan. Mä nukuin semmoisen 4,5 tuntia hyvin, 12:30, mut 8 me mentiin jo lepäilee, niin siinä oli kyllä aikaa palautua jaloilla ja muutenkin. Miten sä Ilari nukuit? Mä nukuin tosi huonosti. Mä olin varmaan 2-3 aikaa jo hereillä. Eikä enää saanut kunnolla nukuttua. Illalla oli ihan törkeän kuuma. Piti nukkua ilman makuupussia. Ja sitten yöllä jossain vaiheessa tuli tosi kylmä, että piti kaivaa makuupussia. Joo, aurinko lämmitti yllättävän paljon, ilta-aurinko vielä ton teltan sisältä. Mutta ei ainakaan vilusta jouduttu kärsiä, että oli tarpeeksi varusteita sitten kun lisäili makuupussia yöllä. Nyt sitten ajoissa päästään liikenteeseen ja katsotaan minkälainen päivä tänään edessä. Nyt tosiaan tultiin Norjan puolelle ja tänne Koldahyttään, joka meidän kohde on ensimmäisenä, niin on ainakin hyvin merkattu
Sillä T-kirjaimilla tai sitten punaisella täplillä tää puiden varressa. Sinne on vaan 3 kilsaa ja sitten jatketaan Kappohyttaa siitä. Päätettiin laittaa tulet. Kyllä. On täällä itikkapoikinen. Jospa se savu niitä sitten veisi pois. Jännittävää. Me saatiin tämmönen varaustuvan avain ystävältä lainaan. Ja nyt päästään katsomaan, että miltä näyttää Norjan varaustu. Oha se hieno. Isot kattilat ja kaikki. Sohva. Täällä on tosiaan tyynyliinat, lakanat ja kaikki. Pesuvadit ja muut. Pyyhe ja shampoota. Ups. Nämä pitäisi tosiaan niinku varata, jos meinais näissä etukäteen olla. Norjassa kaikki on siis lukkojen takana. Ja matka jatkuu kohti lumisia huippuja. Nyt ollaan jo näin lähellä. Äsken nukuttiin tässä pienet päiväunet. Semmoinen 30 minsaa, kun Ilarin yö oli niin huono. Niin se on hauska, kun täällä voi vaan pistää pitkäkseen missä vaan. Nyt pitää vaan keräillä itsensä uudestaan liikenteeseen. Tulikohan sitä nukuttua liian kauan, kun tämmönen menee tuossa polvella. Järven toisessa päässä on se 3 valtakunnan rajapyykki. Ja saanakin siellä vielä näkyy. Täällä me mennään sillalla yli sitten. Tänne tulee lakkaa paljon. No niin, täällä tuli lunta vastaan ihan ylitettävässä muodossa eka kerran nyt. Onkohan sohjoista? Sitten päädyttiin lounastauolle tämmöisen kivikasan viereen. Ja kaffetkin keitellään. Tässä, juu. Tuossa oli aika tiukkaa nousua tänne äsken. Tästä jatketaan nyt piakkoin Kappohyttaan. Sellainen huomio, että tänään ei ole yhtään ainutta ihmistä tullut vastaan eikä perässä. Eli täällä tosiaankin saa olla aika rauhakseltaan ja ei ole paljon väkeä. Toisin kuin eilen siellä Mallan luonnonpuistossa, niin siellähän oli aika paljon turisteja. Näin Huterolla sillalla en ole kyllä ennen kulkenut. Aikamoinen viritelmä. Saa nähdä, pysyykö se kasassa. No kyllä, jos se Heidiä kestää, niin eikä se muakin kestä. Miten käy Ilarin? Mä en kyllä nyt tiedä. Huhhuh. Mun teki mieli lähteä itse kontaten mutta... Sieltähän tulee, yes! Täällä on aika paljon kuitenkin tällaista mukavakulkusta tasasta reittiäkin, että ei ole ollenkaan paha
tuolla siintää toi sitten, mikä saattaa olla vähän jyrkähkön tuntuinen huomenna. Ja päivän toiset päivätorkut. Täällä on paita kuivumassa ja takki lämmittämässä. Mikäpä tässä ollessa. No niin, tauolta tosta jatkettiin matkaa ja aikamoinen hieno kuru tässä tai kanjoni heti tässä aukeni edessä. Tää mennään kohta tuonne alas ja sitten lähdetään nousee taas ylös. Aletaan olemaan tämän päivän osalta loppusuoralla. Vielä muutama kilometri matkaa. Tämäpä osoittautuikin haastavimmaksi maastoksi, kun se on tällaista alastuloa ja sitten siellä on hiekkaa ja vieriviä kiviä, niin sellaisessa saattaa helposti lähteä jalkavaltamaan. Hyvinhän se meni. Ja nyt on maasto taas sellaista, että tulee vähän haltinreissu mieleen. Ei mitään tasasta polkua. Siellä näkyy Kappohyttä. Mutta vielä on tausittavaa. Vedenottopaikka. Miten mä rintantaan tuolta hukkanin, kun mä etin rintantaan. Täällä on muutenkin tällaisia kauniita muodostelmia. Paikka on kyllä ihana. Ihan kuin joku vesiputous, ei kuulisi erilaisia. Syötiin tässä iltapala ja kahvit vielä tässä Kappohytan varaustupien yhteydessä. Ajateltiin vielä, että jatketaan ihan pikkasen eteenpäin. Sitten löydetään joku hyvä paikka tuosta teltalle puron vierestä, niin siinä on hyvä jatkaa huomenna sitten. No niin, nyt on basecamp pystytetty tänne Aivaiskoivujen päälle ja tuolla näkyy se, mikä Stukkasen vai Hyttä se nyt oli. Missä äsken oltiin? Tässä on tällaisia kauniita kukkiakin. Ja kiva pöytä Ampalalle. Ei tässä tuu mitään. Ei ole hyvä. Nyt se kuvaat jo. Oho, noni. Katoppas. Täältä telttatunnelmia. Sellaista me vaan ollaan tässä tänään mietitty. Että kun hienoja on noin norjalaisten kyllä nämä lukolliset tuvat ja mistä pitää maksaa, mutta me ei löydetä yhtään vessaa mistään. Ei maksullista eikä maksutonta. Oh no. Sitä me ihmetellään, että siellä on vadit, kasvojenpesu ja kaikkea, mutta missä käydään? Me ollaan ratkaistu se niin, että luonnossa sinne poronpapanoiden sekaan vaan. Mutta tää oli mun mielestä aika yllättävää. Samoin Suomessa, kun autiotuvissa, niin siellä on vähän niin kuin jengiä, kun jengi tulee ja menee. Mutta täällä on aika tyhjää. Ei kukaan halua maksaa hotellihintoja siitä, että saa nukkua erämaassa sängyssä. Näin se menee. Näin suomalaisen näkökulmasta. No niin, katsotaan minkälaisia maisemia saadaan heidät.
watch. Ihan hyvä. Ihana auringonkajo tuolta vähän rakoilee, kun 6 aikaan teltasta ulos kömmimme 10 tuntia nukkumista takana. Ilarikin nukkui tän yön ihan hyvin. Itse nukuin noin 8 tuntia ja odottelin 2 tuntia Ilarin heräämistä. Tänään on tulossa jännä päivä, kun tonne lähdetään huiputtaa Barrasta. Tää on meidän vaelluksella eka kerta, kun jätetään tämmönen leiri tänne pystyyn ja sitten käydään päivän reissu huiputtamassa ja tullaan tähän takaisin ja pitäisi ensi yö nukkua tässä samassa paikassa. Eli pikkureput pakkaukseen ja sitten paljon seikkailumieltä, koska tarkalleenhan ei tiedä mitä tuolla edessä tuleman pitää. Oivariini on pysynyt ihan hyvänä meillä matkassa täällä. Tietenkin yön jälkeen on yöllä ollut kylmempää muutenkin, mutta sitten mulla on ollut käärittynä se tommoseen kosteeseen liinaan, niin se jotenkin haihduttaa vettä ja viilentää siellä sisällä olevaa tavaraa. Ja varsinkin päivän auringonpaisteessa se on hyväksi poille ja oivariini. Ja mä oon nukkunut tällä vaelluksella paremmin kuin aikaisemmilla. Ja syynä siihen varmaan se, että mä oon käyttänyt tyynynä tämmöstä vaatteiden kuivana pitävyspussia, siellä sisällä untuva takki. Tämmönen kevyt untuva takki. Ja sitten tietenkin mulla on aina mukana nämä silmälaput, että valo ei häiritse ja korvatulpat, koska Lapin kesähän on valoisa ja äänekäs. No niin, kello on 7:20 ja me aletaan olla ready to go. Tämmönen reppu on Ilarilla mukana ja mulla on tuolla selässä semmonen pieni 10 litran. Oho, sinne se lensi, mutta sinne lähetään. Katsotaan sitten, että miten meille kävi. Summit Jokelan 3. päivä alkaa ja siellä näkyy meidän päivän kohteemme. Tiukka on matka, mutta katsotaan, lähdetään kokeilemaan, päästäänkö perille ja takaisin. Siinä se Parras on. Meillä on vähän niinku vasemmalta puolelta joudutaan kiertämään sitä laskeutua alas laaksoa. Tääkin on aika huikean näköinen. Vähän niinku Kevon Canyonin, mutta pikkasen huonommat vielä nähdään. Osat siitä. Joudutaan ekas laskeutua laaksoon ja sitten nostaa takas ylös noita rinteitä. Rankka päivä tulossa. On kyllä mykistävää kauneutta nää sulat, laaksot ja vesiputoukset, mitä ne on tuolla kuven takana, mutta miten tää aukenee täällä näin on kyllä hienoa. Siellä on varmasti komeita on vesiputoukset täällä. Jos ne olisi Suomen puolella, ne olisi varmaan taas jotain Suomen korkeimpia jollain mittarilla. Vähän matkaa vielä ja sitten kohta lähdetään oikealle tuonne Parrasta kohti. No niin, nyt me saavuttiin tähän, mistä käännytään kohti huippua. Siitä se matka alkaa. Me tultiin siis tuolta suunnasta ja sitten lähdetään vähän tohon suuntaan. Tää oli vähän hölmön tuntuista hommaa, tulee ekaksi alas näin paljon ja sitten lähdetään taas ylöspäin. Mutta mun mielestä ei ollut hölmöä, koska oli niin hienot maisemat. Ai että, ihana tuuli. Tässä on ollaan oltu tauolla ja syöty ja nyt tässä on viimeiset tällaiset toimet ennen kunnon huiputusta. Eli jalat ylös kattoon eväisiin. Joo, on sitä taukoa pidetty huonommissakin maisemissa. Aika monen lumialueen yli ollaan jouduttu jo menemään ja vielä niitä riittää. Toi viimeinen tuolla ehkä voi olla se haastavin.
Siellä on huippu. Ensimmäinen lumiylitys tultiin nyt tässä nousussa, mutta tää oli tällaisella tasaisella kohdalla, niin ei paha. Tässä äsken meni tosi lujaa meitä ohi tommonen punapöksyinen kaveri. Ja sit tuolla ylhäällä on 2 ihmistä, joita ei todellakaan meinaa mitenkään nähdä tästäkään. Se mittakaava on aivan uskomaton. Toi on vielä kaikki meillä edessä. Mut nyt täällä näkyy ihmisiä. Taas oltuu ihan kahdesta. Siellä on polkujuoksija tulossa jo alaspäin. Hän muutama on kuulemma tämmöisen jo tänä kesänä vetänyt ja osallistui johonkin kisaankin. Polkujuoksukisaan. Hetto ylläs, oliko se mikä tallas. Et sellaista. Mä koko ajan joudun voittamaan mun pelkojani, koska tää on niinku nelinkonti ylöspäin menomista. Vaakasuoraan. Pystysuoraan siis. Tää on aika hurjaa. Aika jyrkkää on. Ei olla vielä siellä ihan ylimmässä nousussa. Ihan niinku tuolla jo näkyis huippu, en oo ihan varma, mutta melkein varma olen. Nyt ollaan lähellä. Huhhuh. Siinä se on. Uskallettiinpas tulla tänne. Fiilikset. Ai että. Tää laittoi kyllä rankkuudelle ihan uuden rajan. Huhhuh. Mulla oli vähän niinku polvet tutisi, mua pelotti. Mutta mä olin valmistautunut voittamaan pelkoni tänään, niin voi hieno olla täällä. Niin me vaan selvittiin tänne huipulle. Täytyy sanoa, että välillä tuli kyllä vähän epäusko tähän tekemiseen, että mitenköhän mahtaa käy. Mutta täällä me ollaan tuolla Pältsätunturit suoraan edessä. Tuolla on Kilpisjärvi ja saana taustalla. Vuoristoa on tää mahtava. Ilari kirjoittaa meidän lukumerkit sinne. Roihut vaeltaa on nyt käynyt täällä kerta kaikkiaan. Mulla oli muuten taas huiputuskarkit. Näiden voimalla jaksaa kummasti. Siis mua koskettaa se, että täälläkin korkeudella on kukkia. Tuolla matkan varrella oli vaikka kuinka paljon ihania pieniä kukkia. Täällä ei kauaa oo kesä. Mut pieniä ja lyhytvartisia kauniita kasvaa. Kuvassa kun näkyy toi iso järvi tuossa keskellä. Ei kun mä selitän tänne videoon ja sitten sitä vähän lähempänä ihan pikku vesiläiskä, niin sen rannoilla on se meidän teltta. Eli nyt sinne päin. Sitten paluumatka on alkanut. Tää on tavallaan fyysisesti helpompaa, mutta tässä on omat haasteensa, ettei kivet lähde alta tai jalka lipsahda polulla. Enää tää jyrkkyys ei tästä mitenkään aukene varmasti. Heidi toivoo, että mä menisin sen edelle, että jos mä lähden vyörymään, niin mä en jyrää sitä. No niin, ensimmäinen pieni haaveri täällä.
onneksi ei tullut kuin pieni pintanaarmu, mutta otettiin ensiapupakkauksesta kuitenkin desinfiointiainetta ja sitten oli paperia ja on laastari, niin kyllä tämä tästä. Tuossa yksi kivi luiskahti vähän niin kuin alta pois ja tuli kyynärpäät edellä maihin. Tämä on haastava maasto, melkein haastavampi tulla alaspäin, vaikka tavallaan kunnon puolesta tietenkin ylöspäin on hankalampi, mutta noin teknisesti Pitää olla varovainen. Tosi varovainen. Toivottavasti ei tule enempää haaveria. Nyt me lähdettiin vähän sooloilemaan ja reittien ulkopuolelta suorinta tietä etsimään tonne meidän teltalle, joka tuolla alhaalla jossain on. Meillä oli niin älytön se kierto aamulla, että sitä ei enää toistamiseen haluta. Siinä oli ekaksi, nyt tulisi alamäki, hirveän matka ja sitten taas ylös noustaisi tuolla toisella puolella, niin ei kiitos. Eikä me tälleen selvitä perille. Nyt tuli vähän jännä ylitys tästä 3 tommosen pienen veden yli, mutta hyvin se meni. Lähti yli. Siinä on oikein lumipenkkaa. Valitaan kuitenkin tämmönen kuivempi reitti. No niin, vihdoin siellä näkyy meidän teltta. Jos vaan kyllä sen sieltä erottaa vihreän. Noin 11 tuntia on oltu reissun päällä tänään. Kävelty ja kävelty. Aikamoinen päivä, mutta tosi hieno huiputus. Sanoin kuvaamaton. No niin, päiväreitti on saatu tehtyä ja meidän telttapaikka oli täällä näin. Ja me lähdettiin täältä aamulla tunnollisesti tätä reittiä pitkin ihan tänne Laaksoon ja tänne, koska karttaan oli merkattu tänne nousuparrakselle näin, niin sitä me noudatettiin. Vaikka aamulla jo mietin, että tästä olisi ollut hirveän paljon lyhyempi matka ja vähän vähemmän noita korkeuseroja, että toi oli tosimoinen sukellus Laaksoon ja sitten sieltä taas takaisin ylös ennen kuin ollaan samalla tasolla, mistä lähdettiin. Mutta sitten paluumatkalla me vähän oikastiin mutkea ja tultiin tosiaan täältä suorilta tielle tähän tielle ja sitten palattiin takaisin. Menomatkalla kilometrejä tuli 13 ja paluumatkalla 8, eli yhteensä 21. No niin, tältä näyttää naamat tämmöisen päivän jälkeen, huhu. Mutta tosiaan mun mielestä se oli kuitenkin aamulla ihan hyvä valinta lähteä sieltä sen pidemmän reitin kautta, koska tuolla Barras näytti lumiselta, eikä sieltä oikein voinut tietää etukäteen, että mistä sieltä pääsee menee ja pääseekö reitille. Mutta hyvin sieltä pääsi kuitenkin huiputtaa. Siellä oli muuten siellä kans sinne minne me mentiin, niin siellä oli tosi upeita maisemia. Mutta aika rankka se oli, että helpommallakin pääsi lyhyemmin. Kyllä, yksi rankimpia päiviä mitä on ollut. Tässä me aamupalaa keitellään vesiä ja syödään kohta puurot ja ruisleivät. Tällainen hieno pitkä pöytä meillä. Säästä ei voi valittaa. Tuolla käytiin eilen. Otettiin tässä leiripakettiin ja lähdetään kohti Pältsistugania, jonne on 11 kilometrin matka.
Nyt aletaan lähestyä Peltsästuugia. Tästä Stuugaa ja aika kuumottava reissu ollut. Kyllä aurinko on pahtanut paikoin aika pahasti ja täällä niin harjun päällä vaelleltu. Tässä oli ensimmäinen tällainen vesiylitys nyt, missä otettiin sitten kengät ihan pois. Sitten saatiin vähän varpaille vilvotusta. Ja ehkä olisi aika märät kengät ollut tämän ylityksen jälkeen muutenkin. Tämmönen putous. Sieltä virtaa vettä. Mä näin Ilarin tuolla vesipullonkaan tuon ääressä ja mä huudan: Ilari, älä ota sitä vettä! Täällä on tällaisia pienempiäkin kohtia, mutta varmaan voisi turvallisemmin ottaa vettä. Mutta näytti hurjalta. Turhaa säikäsi. Päädyttiin jatkaa matkaa täältä Peltsästuuganilta. Pidettiin tässä pieni hengähdystauko ja käytiin katsoa vesiputousta, mikä oli hieno. Mutta me tässä vielä jatketaan nyt matkaa, kun ei jää sitten huomiselle niin paljon. On täällä tällaista koivukkoakin. Ja hyttysiä ihan älyttömästi. Ja paarmoja ja mäkäräisiä ja kaiken näköisiä. Mitä vaan voi kuvitella. Tää on ihan koomista jo. Me oltiin äsken tuolla Peltsästuuganilla. Ja siellä oli ihan hirveästi mäkäräisiä ja ötököitä ja kaikkea niin, että ahdisti, että ei vittu pitää sinne isompaa taukoa. Käytiin katsoa se putous ja lähdettiin jatkaa matkaa. Mut nyt me istutaan täällä ihanassa tuulessa. Tää on tuulitunnelu Fönissä. Ei pysy hatut päässä eikä et sellaista. Tää olikin aikamoinen nousu. Peltsästuuganilta ollaan noustu koko ajan tänne asti ja vielä on vähän edessä, mutta ihan kohta ollaan jo huipulle. Tuntuu, että melkein ollaan tuolla Peltsän satulan korkeudella kohta. Aika rankka. Niin, löydettiin viimeisen leiriytymispaikka. Tässä on tasasta maata ja tässä on vettä. Ajaa. Tämmösen sikkojen kupeeseen. Komea sulka näyttää, että olisi vähän isommalta linnulta. Viimeiseen aamuun herännyt. Vesiä taas keitellään ja hyttysiä herättää niitä kuvasta näkee. Tällaisissa virvoittavien vetten äärellä. No niin, kello on 6 ja viimeinen vaelluspäivä alkaa. Enää ei pitäisi olla pitkä matka. Ihanaa päästä sivistyksen pariin. Ja tuolla ylämäellä alkaa. On tää vaan aika hienoa. Täällä 6:30 aikaa aamulla auringonpaisteessa kävellä tunturi ylängöllä. Lintujen laulua vaan kuuluu ja mietoa tuulta. Aika upeassa maisemissa. No niin, nyt tultiin tänne tienhaaraan, josta me lähdetään sitten tonne Koldaluoktaan eli Kultalahteen. Sieltä sitten mallalaiva meidät noutaa tänään pois. Enää 3 kilometriä jäljellä. Tän pitäisi olla tällaista aika alamäkeä sitten vielä tän loppupätkä. Siellä se Kilpisjärvi jo näkyy. Järven toisessa päässä siellä kimaltelee jotain rakennuksia. Tietysti saana siinä taustalla. Siellä se mallalaiva taitaa puksuttaa. Viimeisiä metriä.
se on Marja. Niin, matkan viimeinen ja helpoin osuus käsillä. Tässä ollaan Mallalaivan kyydissä menossa kohti Kilpisjärveä. Tähän päättyy tämä reissu. Pitää vielä käydä auto hakemassa tuolta parin kilometrin päästä ja mulle napsahti se nakki. Mutta tää on helppoa kävelyä tien viertä tasasta.